Ja tervetuloa takaisin seuraamaan pelata Legend of Zelda Ocarina of Time. Minä olen saanut päivänä, kun urkujen soiminen sen kuva vahvistuu ja vahvistuu. Ja iso on tässä. Ja nyt pitää kiivetä ylös. Pystyykö me tekemään tällaisen? Just. Vai... Sinne ei ole menemistä. Hetkinen, minne sitä pitää? Täällähän on iso ovi ja sä et huomannut sitä ensinkään. Hölömö! Oi voi. Minulla jos olisi kotona näin pitkät rappuset, niin vittu, minä rakennettaisin varmaan hissin meille. Mä en siis muistanut, että tossa näitä pitää tollasen ääni. Ja nyt sillä on jo viit. Onko lajiksella aina viitta? Miten me en muista? Ai jaa. Ne saa jostain healthia lisää. No, ei se mitään. The Cryforce parts are resonating. They are combining into one again. The two Cryforce parts that I could not capture on that day 7 years ago, I didn't expect they would be hidden within you two. And now, finally, all the Triforce parts have been gathered here. These toys are too much for you. I command you to return them to me! Asshole, I can't help you because of the ways of darkness. I can't get close. I'm sorry, asshole. Kiva. Kuinkas nuo valmiiks tuo? Okei. Okay. Eskin minun... Liiku! Miks? Se kun tekee tota... Tää on tää sama juttu kuin Forest Templissä. Mut sitten kun... Niin, me se on kimmotettu takas siihen. Takas siihen. Niin pitää ampua valonuoli sitä päin. En muista monta kertaa tää pitää tehdä. No, käänny nyt. No niin. Nytkö se omalla käällä sen? Vissi. Sainpas me monta osumaa siihen. Yllättävän monta. Tää se nyt tekee. Okei, tota ois pitänyt vissiin vähän... Hitto kun mä en muistanut yhtä toi. No. No mul tarvittais niitä... Oi vittu. Keijut siellä puussa. Fuck! Who's laughing at my ass? Suoraan pää!
The great evil King Ganondorf bitten by this kid? Wow, se oksis verta. Asshole! No kyllä mekin varmaan sanoisi tolle jollekin, jos joku niinku hakkas myötä tolle. Pistät se niinku oman linnan matalaksi. Jep. Oho. Se oli se pissi siinä. Ganondorf, beautiful man. Without a strong runner's mind, he could not control the power of the gods. And... asshole, listen to me. This tower will collapse soon. With this last breath, Ganondorf is trying to cross us in the ruins of the tower. We need to hurry and escape. Please follow me. Selvä. 3 minuuttia aikaa. No mene! Äläkä jää siihen patsastelemaan. Minne se sit halu... Minne se edes meni? Tuolla. No. No älä nyt voivottele sinä ja avaa se on... Mitä sinä siellä teet? Watch out for falling rubble. Aiku niin, mun pitää hypätä tuonne. Okei. Okay. Miten se käveli ilmassa? Se ei näyttänyt yhtään siltä, että se olisi hypännyt. Niin ja sit sun pitää tehdä noita ihme kiertotemppuja. Hehe, päätyi just osumilta. No mitä nyt? Aha. Sitten toinen. Thank you, asshole. Now let's hurry. Joo joo, aijaa. Sydämiä, okei. Okay. Minnes tuotakaan muistan. Mene nyt, äläkä jää siihen eteen, vittu, kun meinas tönästä mun alas. Sit mennes tulee yksi kivi päin. Ovi auki. No tuleeks se nyt sieltä? Lopeta se voivottelu ja mennään eteenpäin. Vittu saatana. Menee vaan ylimääräistä aikaa tuo. No voi perkele. Vittu.
Hetkinen, mitäs juttu tosta röötti? No ihan sama. Se ukko nyt on matalana ja linna kosahtelee. Menee matona. Se äijä mukana. Silloin nimikin hei Sami. Ganondorf. Hyvä. It's over. It's finally over. Niin eihän ne pystynyt targettaamaan siihen, kun vittu... Tuo keijo oli pois. Asshole, I'm sorry I couldn't help you in the battle before. What is that sound? Vai olisiko se ollut what was that, koska eihän tää nyt kuulu mitään. Aha! Ah, se on vielä hengissä! Ja arvelinkin, että se oli liian helppoa. Ganon! Sillä lailla! There's no way he's going to hold me back again! This time we fight together! No, pystyt sen muuntautuu miekaks. No ihan sama. Otetaan tää. I really have no idea what his weak point is. Kiitos avustasi jälleen kerran. Eli oikeastaan vaan mut sitä häntää. Heti jos mä vaan pääsen sinne. Oi! Se oli hieno. Hieno huti. What? Tää vähän nyt... Ai se osuu! Sit on yks kieku tuolta osa. Jahuti. Sulla ei oo sitä taikaa nyt ihan loppuuttomasti asti niinku... ...varaa käy puhunut. Noniin, hieno. Hieno se. Hetkinen, pystyks me ampuu... Eli periaatteessa siihen vissiin voi lyö ihan normi miekalla, normaalisti miekalla. Heti kun se vaan asettuu silleen. Jep. Asshole, the Battlesworn is here, hurry up! Missä se huutaa? Missä se on? Tuolla. Use the Master Sword. Destroy Ganon with the Sacred Sword.
Kiva kun mulla ei... Aa! No vittu! Wow! Nehän on kot... Mitä siitä tapahtui? Näittekö tää? Se niinku mukaan lensi silleen ja on niinku kivuissaan, niin se kuitenkin oli vaan silleen, että se tähtäisi tuolla jouluskarilla lensi maahan ja sitten vasta niinku... Mukaan delas. En mie niinku... Nyt enää oo perillä mitenkäs. Ne on nyt niinku vähän niinku jumissa. Vittu ku mien... Miten helvetin tää nyt pitikään tehdä? Hei! Joo, nyt muuten hyvä, mutta kun mulla ei oo vittu nuolia ensinkään. Ja tässä taas nähdään, miten hyvin voi luottaa siihen, että meikäläinen hoitaa tän idiotin ruo. Pommeja! Tarvitaanko tässä mukaan pommeja? Tosiaan vissiin pikkasen aikaa, kun niin... Mie nyt en oikein yhtään muista, miten tää homma pitää hoitaa. No joo, lähde kiipeilee sinne. Keijuja! Yhden mie voisin pyydystää pulloa kesken tappelun tälleen hienosti. Ei vittu. No saimme sen poimittu sen fucking... Mut niitä nuoleja me pikkuhiljaa kaipaisin. Kiitos, ouch! No emme sitä lekaalu, kun tän jouskari. Ai jaa, okei. Okay. Vittu kun me en nähnyt oikein yhtä. Ja jotkut tekee niinku 3 hard runeja näistä tästä, niin... Ei meikälän ainakaan pysty. Ellei niinku keijut oo sallittu. Ihan kauan tätäkin nyt pitää jättää. Näköjään kauan. Noniin. Wow. I'm using my power to hold the evil king. Use your sword and deliver the final blow. Älä nyt patsastele siinä! Näin ja noin ja tuosta noin! Six digits, no! Ancient creators of Hyrule! Now open the sealed door and send the evil incarnation of darkness into the void of the evil realm.
You! Fuck you, Zelda! Fuck you, stages! And especially, most of all, fuck you, asshole! Someday, when this seal is broken! That is when I will exterminate your descendants! Miten me sanoin sen takia niinku curse you sijasta niinku fuck you, kun niinku kuulosti paljon hauskemmat myös ehkä niinku. As long as the Triforce of Power is in my hand! Niin, kun mun mielestä fuck you asshole kuulosti hauskemmat kuin curse you asshole. Kuitenkin. Nyt me ollaan taivas! Me kuoltiin! No, se oli sitten niinku The Legend of Zelda loppu. Thank you, asshole. Thanks to you, Ganondorf has been sealed inside the evil realm. Thus, peace will once again reign in this world for a time. All the tragedy that has befallen Hyrule was my doing. I was so young, I could not comprehend the consequences of trying to control the sacred realm. I dragged you into it too. Now it's time for me to make up for my mistakes. You must lay the Master Sword to rest and close the Door of Time. However, by doing this, the road between times will be closed. Hyvä kun se röhtäät vittu kesken. Tälleen niinku viimeiset röhtäykset tässä niinku pelin loppu. Asshole, give the ocarina to me. As a sage, I can return you to your original time with it. Niin mä muistunut, että se kosketti vielä tolleen kättä. When peace returns to Hyrule, it will be time for us to say goodbye. Now go home, asshole. Regain your lost time. Home. Where you are supposed to be. The way you are supposed to be. Minun itse soittaa Song of Time. Hyvä kun sen muistat. No tässä viikauspätkässä tulee väkisinkin. Thank you, asshole. Tässä viikauspätkässä tulee väkisinkin pitempi. Goodbye. Koska niin, no ei tässä muuta kuin ne loppujutut, mut ainahan ne on hauska kattoja. Loppuspiikit pitää. No, tuo on tuo fucking pöllö taas. En voi sanoa, että minä nyt ryntäsin tämän, mutta tota, niin tuntuu silti, että niin aika vähän osia tähän. Niin kuin yllättävän vähän osia, että kuin tähän. No ei tosiaan sanoa, että minä ryntäsin, koska niin mulla oli sitä tauko ja sitten tota, niin kuitenkin niin olihan minulla tuossa. Nehän meni joka kerta. Ocarina kyllä se myö tein yhdessä vaan sen Mega Man X ja mulla se Final Fantasy kesken. Ja sit tota mietin se Super Mario 2 siinä jossain välissä. Ja Super Mario Worldinkin itseasiassa. Tuli ihan milloin nyt. Aha, mä laitat malikot sinne tänne. Sehän nuo goronit nyt, kun se Darune ei ole enää. Tai se oraporukka, kun ei ole ruto enää. Kuningas on, voi vitsi, minä se minun tyttäreni on taas kadonnut, Samperi! Pitäis hommata sille se matkapuhelin, niin vois aina soittaa sille. Perkele! Juntti.
Joo. Kuitenkin The Legend of Zelda Ocarina of Time on nyt selätetty. No tässä on tää puu! Mä unohdin toi jo kokonaan. Hyvät loppupuheet, sä aina yks vaan hyräileisin menemään. Joo, Majora's Maskin mie sitten... Majora's Maskia mie sitten aloitan joskus sit tekemään kans, mut en nyt ihan heti ainakaan. Et mie nyt jonkun aikaa nyt varmaan yritän keskittyä siihen Final Fantasyin. Ennen kuin multa menee hermot siihen. Mikä voi olla hyvinkin pian. Mä oon aika huono pelaamaan niitä. Valitettavasti. Mitä hemmettiin? Eri värisiä tuli. Jengille kun lähti bilettä London Ranch. Miten on kokkiri voi olla siellä, kun eikö siinä pelissä alkuun sanottu, että niin, jos lähtee, niin, jos kokkiri niin lähtee, niin sieltä metsästä niin pois, niin tyyli kuolee. Wohoho, tuo musiikkirasia jätkä pyörittää sitä ympäri. No, no työskentelekin laulata. Wow! Jättiläinen rupii pomppimaan. Ne keruudotkin tanssii. Ei mies vittu näyrkään. No tässä on tää vitu asshole midoin. No niin, siinähän on se kuningasraaki. Se on se minun tytär kadonnut jonnekin. Pitäisikö minun soittaa etsimään hänet? Mitä? Mikä tää tippu? Hei, kattokaa! Mitä vittu sen saatan äppäräsi lyöt? Mitä kalleroit? Ai niin, seitsis. Ainakin viis niissä. Super Mario Club! Yks puuttuu sit. Miks? Anni se rauru. No täällä näin seitsi sit vaan Death Mountainin päällä kattelee. Näin paljon. Voi vittu, miks me päädyn näitten tyyppien kanssa. Se kattelee ylös. Nyt me olemme taas täällä. No, me ollaan pentuja, niin. Tätä minä en ole koskaan ymmärtänyt. Miksi tää navi lähti pois? Se vaan lähti pois. Napi lähti pois. Men... Joku juttu on tossa. Joku... Jostain joku selitti minulle jotain, että tossa oli joku juttu tossa, niin... Et miksi tuo navi lähti pois, mut... En minä niinku... saa kirvelläkäs sitä mieleen. Minä taas! Miten niin taas? Miksi sä puhut?
Näkyy ehkä aika hyvin tuon Luigin kuvan. Nyt se näkyy Bowser ja Luigi. The Legend of Zelda. Ocarina of Time. The End. Kyllä. Miten mukava projekti tämä onkin ollut, mutta joskus se senkin täytyy loppua. Ja vähän sähellyksiä siellä täällä, mutta ei anneta sen häiritä. Tosiaan loppupuheet nyt oli vähän mitä oli, ihan kakeenat. Mie enemmäksi katsoin vissi tota fucking videota. No aivan niin ihmettelin sitä, miksi navi lähti pois. Jostain syystä se lähti. Jep. Esiin. Kiitokset kaikille, ketkä on seurannut tätä minun Ocarina of Time -peluuta alusta loppuun saakka. Ja nyt se on vihdoinkin tullut päätökseen. Samppa kuittaa Ocarina of Time. Nähkäämme sitten seuraavissa videoissa, mitä ne sitten ikinä tulee olemaankaan. Morjens!